Mä haluan, että meidän bändin nimi on Kantaottava. Vähän niin kuin mun biisit on kantaottavia. Miten ois Apulanta? Apulanta. Niin kuin skeina, mutta apuskeina. Hyvää iltaa. Suomen markka on devalvoitu. Eduskuntatalon edessä oli koolla pitkälti toistakymmentä tuhatta työtöntä osoittamassa mieltään. Ei voi olla totta. Mitä mä nyt teen? Mä en todellakaan tiedä. Lautala Antti. Virtasen Toni. Onko sulla vielä bändiä? Soitin mä joskus kitaraa. Tarvisin vähän rahaa, että mä saan rumpusakin ostaa. Sä et taida oikein ymmärtää, miten tää maa tällä hetkellä makaa. Tehtaalta sanottiin iso osa porukkaa pois. Tästä on kyllä jäänyt paljasti paitsi, että olisi tullut Heinola. Mut se ei enää halunnut jäädä Saloon, kun faija kuoli. Sun faija kuoli. Tarttisin muutaman satasen. Jos sä tulet mulle hommiin, niin mä maksan kyllä. No ei vittu kiinnosta. Mitäs pikkuaravia siellä taapertaa? Mä en ymmärrä tätä paikkaa. Mitä me ollaan tehty väärin? Meillä on nyt sunni! Mä oon ihan varma, että sä löydät vielä rakkauden. Se tuli sitten devalvaatio. Mutta luottot olisi pitänyt suojata. Se olisi ollut hyvä ratkaisu. Korot kaatuu niskaan, enkä mä tiedä mistä mä revin perheelle ruokaa pöytään. Ainahan sä voit ton täyttää. Ei sen faijallakaan varmaan ollut ja helppoa sen firmansa kanssa. Onko sul ikävä sun isä? Mä luulen, että mulla on hyvä bändi, mutta on näköä teille pelkkää vitun viidettä! Se vaan poistus mun elämästä ja mun tarvis nähdä sitä enää koskaan. Ilona, odota! Se Temosen poika, se tietää pelkkiä ongelmia. Maksetaanko mukaan noin huonon musiikin soittamisesta palkkaa? Mun ei tarvi mennä mihinkään hikiselle tehtaalle hommiin. Mistä lähtien Heinolasta rokkitähtiä on tullut? Mitä me puhuttiin siitä äänensääntelystä? Meillä olisi oikeesti mahdollisuus vaikuttaa tähän mätään yhteiskuntaan tällaisissa vitun haastatteluissa! Sipe, se on mun vika, että poja kuoli. Reetta on saanut sydänkohtauksen. Simo, huolehdi Seposta! Jos te ootte jatkaa tällä linjalla, jatkakaa! Vittu jatkakaa vaan! Sun takia, Temonen, meillä ei ole enää bändiä. Mulla ei ole kalliita vaatteita eikä hienoa autoa. Onks tää sun mielestä Apulantaa? Eikö se sit muka oo? No ei vittu todellakaan ole.